olen kuullut, että jotkut naiset ovat vienneet miehiltä elämän ilon, rahat, kaiken. Ja silloin naisen ei pitäisi narista, kun pitää ottaa munaa suuhun. Ei pitäisi olla vastalauseita. Suosittelen tämmöiselle miehelle, kellä on tämä ongelma, niin ottamaan avioerolapun piirongin laatikosta ja kirjoittamaan sen alle. Koska mies on se, joka hallitsee ja pitää valtaa avioliitossa ja kaikessa suhteessa. Mies päättää. Mies päättää. Milloinka se haara aukeaa ja laitetaan murikka sisään. Mies on kaikista ankarin. Mies on kaikista ankarin.